ole ihan hirveästi tehty yhtään mitään sen syksyn jälkeen. Ootte te täällä? No mutta siihen nähdään, miten paljon syksyllä me on tehty, niin me on tehty ihan murto-osa siitä. Okei. Esimerkiksi nyt me oltiin keskiviikkona Turvalli puolestavälissä silleen tuossa Dopossa, mikä on normaalisti semmoinen, että hei siistii, se on silleen, että no ei mua kiinnostaa aina tytöt. Et meillä on paljon vähän tämmönen 2V-kevättä rinnassa ja Heini sanoi mulle, en mä tiedä sanoiko se silloin täällä kurssilla vai sanoiko se sillä yksärillä, kun kerran kävit, että en mä tiedä, että mä sanoin, että ihan kun se olisi tämmöinen vaihe ja näin. Ja mä olin silloin sanoin, että mä ehdotin jotain muuta vaihtoehtoa. Mutta sitten kävin Pukan kanssa, eläinlääkäri, joka on erikoistunut eläinten käyttäytymiseen, niin hän nimenomaan sanoi, että yleensä niitä tulee 2 semmoista vaihtoehtoa. Se toinen tulee siinä pari vuotta. Niin kun, mulla ei ollut itsellä siitä vaan mitään kokemusta, niin eikö mä sullekin Joo, sä laitat sen linkin silloin siihen. Eli linkin vaan siis laitat sen nimen ja kaikkea. Joo, se oli siis, mä mietin ihan samaa. Mutta kun sitten oikein jotenkin vaan oli semmoinen ihan silleen, että kaikki muut oli sitä narttuja, vaikka ei ollut siis niinku, mutta sitten ne oli vaan niin ihan niin, että sitten meillä meni niitä niinku Dopo yleensä on aina semmoinen, että voi olla huonoin ameen, niin kaikki tehdään. 20 minuuttia jaksaa ja sitten oli silleen, niin me haluttais vaan silleen, että katsotaan ylipäänsä miten se menee ja sitten pituutta vaan siis että silleen intoa ja pituutta. Mä ajattelin tuossa ennen kuin mä mietin tätä, että mitä me teemme täällä sivuilla, mutta mä ajattelin, että mitä jos sä tekisit juosten seuraavassa? Joo, mulla olisi pari, mä en tiedä, mulla on uusia leluja, katsotaan. Joo, mahtavaa. Onko sun fläkkärissä? Mulla on siis tämmönen jo viisaan ameen, me ei ole testattu sitäkään nyt vielä, että se voi olla, että se lähtee siihen, että se lähtee rallattelemaan vaan sit sen kaa, mutta katsotaan. Olisitko sä halunnut sille alustan vai jotain? Ei mä taisin näin. Ja Aunen kanssa, niin ootko tehnyt jotain niin kuin tokoseuraamishommia vai haluatko tehdä Oi ei. Niin haluatko tehdä ihan kontaktikävelyä vai mikä sulla olisi seuraamisen suhteen? Tokoseuraamista me ei ole tehty vielä. Joo. Yhtään. Joo. Mutta paljon on tehnyt semmoista, että kävellään ja ollaan. Katsotaan siinä sun palkanantotyyli, että onko se minkä tyyppinen. Että se olisi, välillä kun olemme käyneet yhdessä lenkillä, niin huomaan, että se on vähän kaukana, kun sä palkkaat näin, niin käännetään ainakin sun käsi näin. Mutta sä et ole silloin tehnyt mitään tokoa.